No niin, ja tervetuloa jälleen uuden tupevideon uuden tupevideon pariin tänne tallille. Ja tässä jaksossa näytetään, miten näistä CF-moton tonnisesta puretaan noin syylärit irti, valutetaan nesteet, ja varmaan tällä videolla ei kyllä vielä laiteta mitä uusia syylärin sitä paikalle, koska meillä ei osia, mutta tällä videolla näette ainakin, miten ne puretaan, joten mennäs asiaan. Joo, eli tämän videon tarkoituksena tosissaan purkaa syyläri irti. Se on täällä vakiona täällä koneen rungon sisässä. Ja syyläri nostetaan tuohon keulan päälle sitten ihan sen takia, että se ei mene tukkoon mudasta ja sen putsaaminen helpottuu. Ja se ei ollut Mika purki just tuosta omasta sen pois, sillä meni semmoinen, sanoisin, että 7 minuuttia siihen ehkä oli oikea aika. Aika pieni homma kuitenkin. No, ammattimiehelle hänelle. Niin, ei ole ensimmäinen syyläri, mikä purettaa irti näistä. Näitä meillähän on tulossa, mulle on tulossa semmonen alkuperäinen valmis syylärin siirto. Mika vähän miettii vielä, että rakentaako se itselleen semmoisen spessumallin, niin kuin tuolla sahakankka Reinolla on siinä tonnissa sehpissä. Se on kyllä komia vähän. Kuka se oli tehnyt? Se oli tuo Routa Powerline. Juu, se teki Reinolle aika kommeen näköisen syylärin siirron, mutta katsotaan, lähdetään purkamaan. Siinä ihan hirveästi nesteet valutellaan eka pois ja katsotaan, mitä se on syönyt. Eli hommahan lähtee siis liikkeelle sille, että ruvetaan vähän valuttaa noita nesteitä pois. Eli tämmönen ihan perus Jussi Vihonen ämpäri käypi ja sieltä eka klipsi pois. Ja avavesiletkuja. Sieltä ruppee sitten valumaan ihanasti nestettä pihalle. No, sieltähän se tulee. Vihreätä kultaa. Alienin verta. Niin. Sieltä se lorotteli. Aukas se Mika tuo ilmaus mutterin tuolta. Siellä on joku 2-3 litraa nestettä. Olisikohan 3 litraa? Niin. Kaikkihan ei tuu pois, kun ne on tuolla tämän sisässä osa. Niin. Mut totta kai mitä vähemmän sitä tuota menee maahan, niin tätähän voi samaa nestettä käyttää edelleen, jos haluaa. Jos olisi ollut puhassa. Niin. Meillä ei ollut vissiin puhassa. Näin, uudet nesteet ei maksa montaa euroa, mutta on tullut kyttypalaamia. Mm. Tää on kyllä tää syylärin siirto semmonen, että jos tykkää ajaa niinku tuolla mudassa, niin tää on oikeastaan pakko tehdä, että viime kesän Raajärvellä siinä 625 ei ollut syyläriä siirretty, ja sitä jouduttiin välillä sitten rapakossa putsaamaan, kun se aika nopeasti tukkii tän, se kerää hyvin tähän ritilikköön sen mutapaskan, ja sit se on tukossa, ja sit se ei enää jäähdytä sitä konetta, ja se ruppee lämpenemään liikaa. Niin. Todennäköisesti myös talvella tästä voi olla hyötyä, jos se lumi oikein pakkaantuisi tuohon tiiviisti, niin se voisi vaikuttaa myös siihen jäähdytystehoon. Ilmavirtahan tätä niin kuin syyläriä pitkälti jäähyttää tuossa sitten. Että sitten kun ilmavirta loppuu, niin flekti eli tuuletin hyppää käyntiin ja puhaltaa sitten sinne sitä ilmavirtaa hitaissa vauheissa. Sitten sieltä otetaan yläpuolelta noin syylärin kiinnikkeet 2 kappaletta pois. Tää on ihan hirveen monella pultilla ollut kiinni. Ei tää ole itse syyläri, että meillä on kahden. Niin. Pitää siltä vähän muutakin tosta. Flekti pitää ottaa irti, että se mahtuu tuon syylärin tuon välistä. Jep. Tuossa on sitten tuossa snorkkelisarjassa on mukana sitten semmonen syyläri yläossaan tuleva levy, mihin sitten yhdistuu noin snorkkeliletkut, eli siitä tulee semmonen siisti paketti, ellei sitten rakenna niin kuin Reinon tyylillä, että tulee, tai niin kuin meillä oli edellisessä 8,5 mulle, että tulee niin kuin erilliset putket sieltä ylös, mutta tässä nyt todennäköisesti aluksi vejetään ainakin snorkkelit sinne syylärin sisälle ja katsotaan sitten, jos sieltä Routa Powerlinelta tulee ihan oikeaksi myyntiosaksi snorkkelisarjan päät, niin sitten laitetaan näihin nekin. Tulee ihan. Ne on kyllä komia paketti. On ne 3D-tulostettuna, niin näyttää oikein makialta. Sitä voi mennä katsoa TikTokissa ja Faseissa ja Instagramissa, niin RSATV. Joo, RSATV-kanavalta löytyy. Hienosti rakennettu se. Kyllä. Hienolle miehelle hieno se. Hyvä Reino. Ja Reino on tulossa Raajärvelle mukaan. Kesällä se vähän hannas. Mutta nyt me päästään Reinon kanssa ajaa. Tarpeeksi kiusattiin sitä asiaa. Niin. Nyt se on pakko tulla. No niin, just näin. Sieltä lähtee vähän letkuja irti. Ja me nyt ajateltiin jättää tuo paisuntasäiliö tuonne ihan omalle paikalleen. Viimeksi oli nostettuna, ja tuossa Reinon maalissa just kyseltiinkin Reinolta vinkkejä, niin sillä on ihan omalla paikallaan se. Sieltä se osaa tarpeen mukaan ottaa sitä nestettä, jos tuntuu siltä.
Mikäs on seuraava osa, mikä lähtee? Ylävesilet. Ylävesilet, kun irtoaa. Joo. Kato. Täyttölet, kun tuosta, jos otetaan. No. Noin, sieltä vähän lisää. Jäähdytysnestettä mun kipsikengälle. No. Se on sellaista. Sille ei mitään maa. Ei pitäisi tunkea jalkoja sinne, missä käsien pitäisi olla. Tiukassa on letko. Niin. Täällä täältäkin varmaan tullut olesta. Ootaan, kun täältä tullut aika paljon. Ketä? Sieltä sitä vain tulle. Alienin verta. Hyviä hommiahan nää tallihommat on. Mitä sitä muutakaan ihminen tekisi viikolla? Ne. Ja viimeis kun tehtiin silloin se video siitä opetusvideo oikein tosta hihnanvaihosta, se oli maailman huonoin opetusvideo, niin tää on semmonen video, että tästähän saattaa olla jopa hyötyäkin jollekin. Joo, katsotaan nyt. Näkkeehän reaaliajassa, miten helppo homma tää oikeesti on. Ei. Opetusvideo. Markon ja Mikan. Markon ja Mikan opetusvideot. Vielä sieltä vähän lorissee. Vieläkö siellä oli joku kiinnitys? Flekti tuosta syyneristä irti. Flekti, ole hyvä ja irtoa. Neljällä puntilla sinne. Mulla oli ensimmäinen, mikä siitä meni mun kasipuolikkaasta takuuseen, niin oli toi flekti-anturi oli sellainen. Joo. Se taisi olla aika lailla ainuta osia, mitä sitä meni sitten loppupeleissä. Tää muuten yllättävän vähän hajoitin sitä. Niin. Flekti-anturi meni ja etuperäistä vähän vaihdettiin sitä korvakkoa, kun se vähän pyöristyi siellä. Ja muutohan siinä ei oikeastaan. Takuuhuoltonahan kaikki vaihdettiin ne kytkinlevyt parempiin malleihin. Minusta tuntuu, että meihän jota omia niin aina paljon. Niin sinun entinen kasipuolikashan on Suomen kallein CF-moto. Se alkaa olla. Siinä on kuin ehkä myynnissä. Niin. Kiinnostatko ostaa mönkiä? Mikä on kasipuolikas? Mukana tulee vauhtivarikon racing-kittiä ja joo, virit on paikalla. Virit on paikalla. Kaiken muun mä oikeastaan sitä opin. Niin. Kyllä se kulutti. Niin. Jos ollaan myyä Mikalle vinssiä ja renkaita, niin Mika olisi kiinnostunut perusrenkaista ja vinssistä. Tai se kun haluaa ostaa se ilman renkaita ja vinssiä, niin sekin onnistuu. Sepä. Joo, sieltä alkaa loput nesteet olla valunut, niin tästähän me päästään sitten siihen, että kohta irtoaa flekti sieltä ja sitten lähtee syyläriin. Sittenhän tämä operaatio olisi niinku tässä. Puoliksi tehty. Niin, sitten pitäisi enää rakentaa. Niin. Rakennuksesta tehdään kyllä uusi video. Heti kun saa niitä osa. Niin. Tännehän meillä olisi, tai syyläri-siirrothan on tullut jo Joensuuhun, mutta ne meni nyt tonne pajaalle siihen tulleen polttoleikattuna konejönnien logo siihen syylärin siirtoon. Ja vissi oranssiksi maalattuna vielä kaiken lisäksi. Kyllä. Tulee vähän tuninkia. Sittenhän me mietittiin vähän pieniä ledivalohommia sinne puskuri ja keuran puolelle. Pitäisikö vähän tuunnella? Niin. Nyt löydän vaan katurenkkät ja lähdetään Jonnelle näyttämään, että kelläkin on liipisimmäinen. Niin, lähdetään kylille. Joo, sieltä sitten Flekti Anturin liitos. On tommonen ihan niksnaks homma napsauttaa siitä. Johan muistais miten päin se lähtee. No. No. Se on irti. Flekti, ole hyvä ja irtoa. Ei se maha, kun sulla on tuo valo vielä paikalla. Joo, ja siihen omahtas olit varo irrottanut. Ei. Voi perkele. Tästä tuli sittenkin vielä pikkupurkuvideo. Missä on risti tai huuki reissi? Täällä. Ihan. Etuvalohan lähtee, onko se kahdella vai kolmella vai neljällä? Neljällä. Neljällä jo. Kannattaa muuten käyttää tämmöisiä pikkulaatikoita, kun purkkaa näitä nippelinappeleita, niin eri työvaiheille eri laatikot. Niin on huomattavasti helpompaa sitten kokoamisvaiheessa, varsinkin kun näitä on kaksi tässä paloina. Niin aika monta mutteria ja muuta punkkia. Kokemuksesta ollaan ehkä opittu, että kannattaa jotenkin lajitella noita kiinnitysmuttereita ja pultteja. Siellä jo kilinä käypi lattialla. Mittähän juu, mikä se on. No. Joskus se edellä. Aikamoinen rytöläjä on tää talli. Meidän pitäisi tehdä aika iso siivousoperaatio tänne talliin. Nimittäin tulossa vähän
tallistudio meille tänne. Kaikki mikä tuossa näkyy kamerassa, niin pitäisi oikeastaan hävittää tuosta. Ei paljon mitään. Ei juuri mitään. Yhden illan homma ja pari viinipulloa, niin se on tehty. Sieltä valon kiinnike, hyvä Mika. Varovasti. Näin se. Eikö se onnistu? En. Sitä kyllä tarvitse. No niin, nyt sieltä lähtee flekti. Isot renkkaat on vielä jolla eessä. Näytähän miltä se näyttää. Se on semmoinen flekti. Pikkusen tuo malli muuttunut 8,5, tuo siipien malli. Flekki vähän tehokkaampi. Voi olla. Kova jätkähän tuunna tietokoneen tuulettimesta tänne uusia flektejä sitten. Tämmöisiä pieniä. niin, vierekkäin. LED-valoilla varustettu. Tietenkin LED-valot. RGB-valot. Kyllä. Joo, sitä sieltä pitäisi se itse syyläri napata helvetti. Sieltä vähän lisää nestettä vielä. Niin, yhdelle kun alas, niin toisesta rupesi. Niin. Kuitenkin pikku roiska sun sait tänne lattialle tästä. Mitä sä oot Mika mieltä ylipäätään näistä purutuomista? Onko ne ihan kivoja hommia? On, kyllä ihan. Itse kyllä mieluummin tykkää sitä kasaushommasta, kun siinä sitten niin kuin mennään niin kuin maalia kohti. Tässä mennään vähän niin kuin taaksepäin tässä purkuhommassa. No joo, mutta siis varsin tälleen kuin uudet ja puhtaat koneet. Eipä kädet paskaan, kato. Niin. Käytännössä puhtaat kädet. Et tottunut tämmöisen. Yleensä on noita vanhoja romuja aina. Niin näillähän me on ajettu yhteensä ehkä 100 metriä tyyliin niin näillä koneilla. Niin. Tämä on hirmu kiva laitelta. Joo, irrotahan seuraava palaan. Joko se on syyläri irti? Kohta kuulua. Summeri. Töötti summeri. Mulla oli siinä edellisessä 8,5, niin siinä ei ollut töötti summeri, kun samassa operaatiossa kuin tämä nyt, niin sitten jätin sen tuohon kokoamisvaiheessa tuohon etutarakalle ja lähdin ajamaan, niin se hävisi jonnekin päin Liberin maasta. Kyllä. Sitä ei koskaan tullut enää takaisin. Näitähän saa. Siinä on summer. Tänne lenti yksi kumitutti. Joo, pistä se. Mistähän tapahtuu? No niin. Eikä hävin yhtä mutteria nyttenkään. Aika usko. No niin, näitähän. Oi, kun valluu vähän. Sen näköinen on syyläri. Onpa puhas syyläri. Ei ole vielä Raajärvillä käyty. Niin. Tosta lähtee sitten tää musta muovi. Muovihomma irti. Se otetaan todennäköisesti irti tuolta vielä. Vähän helpommin puhistuu sitten joskus. Sitten se tulee tohon. No. Ai että. Sitten se rupeaa näyttää mönkijältä taas. Kyllä. Joo, tää oli tämmönen 10 minuutin. No, aika lailla kattoo tota kameran. Kameran ajastinta, niin 10 minuutin hommaan purkkas syyläri irti. Valehentiin piti 7 minuutissa. Niin, mutta tämä meni vähän paskan jauhalle. No, tämä oli tämmöinen opetusvideo. Toivottavasti tästä oli hyötyä jollekin, tai sinulle, tai toivottavasti tämä oli edes viihdyttävää, mitä se todennäköisesti ei ollut. Mutta mitä seuraavalla videolla tapahtuu? Seuraavalla videolla todennäköisesti sitten ruvetaan kokoamaan näitä, koska ollaan pikkuhiljaa saatu sitten jo varmaan osia. Eli nähdään siinä videolla. Heippa! Kyllä.